No moro! Se on Jaakko Pamppu tässä rikospoliisista. Kuule, semmoista asiaa lähdin soittelemaan, kun mä oon parin päivän päästä jäämässä lomille itse ja just tänä aamuna tuli tämmönen uusi tapaus, kun Anna Maarit Salminen. Anna Maarit? Mun vaimoni? Niin häntä epäillään tämmöisistä rikoksista kuin autovarkaus, useita liikennerikkomuksia, ihmiskauppa ja tapon yritys. Joo. Niin pystyisit sä hoitaa tän keissin, kun mä ajan sinne lomalle. No aivan loistava homma kuule. Hei, mä tarjoan kaljat joskus vaikka. Yes. Okei, moro. Mitä vittua? Ei saakeli. No niin, moro. Hei, soittelin sit keissistä äsken, niin eihän se ollutkaan Anna Maarit, kun se olikin Anne Maarit. No sitä minäkin, ettei tuu erehyksiä sitten vaan. No justiinsa, jes, moro.